aloitetaan ihan tuosta heinäkuussa julkaistavasta Songs and Tales of Grievance-levystä, niin miten levyn nauhoitukset ensinnäkin meni ja kuinka kauan toi platta on nyt sitten ollut teillä valmiina? Aloitettiin vissiin syyskuussa, kun rumpuäänitykset. Ja ne oli ensin, sitten varmaan siitä parin kuukauden päästä ääniteltiin sitten kitarat ja laulut aika lailla yhteen pötköön. Että olisiko nyt sitten lokakuun alkuun mennessä ollut kaikki jo valmista, että on tässä nyt vähän ehditty jo istua valmiin kaman päällä. Joo, johtuuko se tästä vallitsevasta tilanteesta, että tässähän nyt monet bändit on joutunut vähän niin kuin istumaan materiaalin päälle? Joo, se on aina se kaikki, kun tehdään oikeastaan kaikki itse musiikkivideo ja kannet ja kaikki, niin se on vähän helposti semmoista hidasta toimintaa. Että en mä ehkä sanoisi koronaa siihen syyksi. Niin, ei se siihen ole vaikuttanut. Miten te sitten kirjoitatte musiikkia bändinä? Ja sitten myöskin, että miltä ajanjaksolta nämä debyytin biisi nyt on, kun teidän edellinen EP, toi 152, tuli ulos 2019? Jep. Joo, no me Mikaelin kanssa tehdään biisit yleensä, ja kyllä ne kaikki suht uutta on, että varmaan Niistä mun biisestä on aika vanhojakin, mutta ne sitten sovitettiin vähän niin kuin uudesta tähän. Joo, että kaikki on niin kuin alettu reenaamaan porukalla siinä viime vuoden keväällä, kun meille tuli uusi rumpali, niin sitten vähän tuli uutta intoa, ja kaikki biisit otti aika nopeasti siinä tulta alleensa niin sanotusti. Jos haluaisitte jonkun biisin näiden kahden jo julkaistun lisäksi nostaa esiin tuolta tulevat levyt, niin mikä se olisi ja millainen tarina taustalla? No mä tykkään ainakin siitä Progradation-biisistä, se on se instrumentaalibiisi albumilla, että se on semmoinen hyvä vähän niin kuin paussi, jos sen kuuntelee alusta loppuun, niin se tulee siinä niin kuin, vähän niin kuin puolessa välissä. Ja se on semmoinen kiinnostava biisi mun mielestä kuunnella siinä välissä, kun ei ole lauli ollenkaan. Joo, se on varmaan ehkä yksi hauskimpia meidän intro-biisi, koska aloitetaan vähän niin kuin puoli vitsillä heti turpaan, että ei vedetä kliseisiä introja, vaan se on ehkä semmoinen varmaan monelle, että laittaa levyn soimaan, niin ei tulekaan sitä 1,5 minuutin piano-alkua, mikä kaikilla tulee. Eli ambuskate tai ambuskade, en osaa lausua. Joo. Tuosta uudesta levystä ehkä päästäänkin myös siihen kysymykseen, että minkä takia vuonna 2011 perustetun bändin debyytti tulee 10 vuotta myöhemmin 2021? Se on ihan hyvä kysymys, mutta se 2011 on ehkä vähän kyseenalainen, että mekin ollaan oltu jossain yläasteella siinä vaiheessa, että voisi sanoa, että silloin ollaan opeteltu soittamaan vielä ja muuta. Se on ollut sitä. Että ehkä niin kuin virallinen perustamisvuosi voisi olla 2014, sanotaan nyt näin. Joo, silloin vähän niin kuin yksitellen tultiin bändiin, että sinä ja Samppa aloititte silloin ensin yhdessä ja sitten tuli Elias ja minä ja pikkuhiljaa lisää. Uusi jäsen per vuosi. Niin. Eli tällä porukalla ollaan nyt oltu vasta vuoden ja se mikä eniten vaikuttaa, niin Jenna tuli mukaan toisena laulajana pari vuotta sitten vasta, että niin kuin tämä nykyinen soundi on aika uusi loppujen lopuksi. Niin, että se on ollut vähän sitä soundin hakemista tässä muutamat vuodet ennen kuin mitä koko pitkään on uskallettu silleen tehdä vielä, että, joo. Mutta nyt se tuntui oikealta tehdä. Millaisella meiningillä se homma alkoi silloin 2014, että tämä eka EP, tämä poltetun veden pinta, tulikin heti sitten 2015, että millainen visio teillä silloin oli bändistä? Joo, se on aika raakille demo se, mutta joo, ne oli, minä ja Jaakko, no, silloin just tehtiin näitä ekoja biisejä, mitä ollaan ikinä tehty, niin se oli vähän niin kuin, että soitetaan ne jotain yhdessä, tai tehdään jotain biisejä ja soitetaan niitä yhdessä. Joo, ja se oli ehkä vähän semmoinen, että ei haluttukaan vetää mitään kovereita, että se tuntui hyvältä koittaa vetää omaa kamaa, vaikka ehkä se tiesi silloinkin, että ei nyt maailman parhaita biisejä ollut välttämättä kaikki, mitä silloin aluksi teki, mutta se oli semmoinen niin kuin hyvä juttu päästä tekemään omaa. No, mutta se on hienoa, että teillä on toi koko katalogi kuitenkin tuolla Bandcampissa, niin pääsee kuuntelemaan, että aika aikaisessa vaiheessa sitten toi kielipolitiikka kai päätettiin, mutta mistä se päätös sitten tuli, että se suomi jäi? Se on kyllä kans, en mä tiedä, se oli ehkä semmoinen testi vaan silloin, että en mä tiedä, tai sitten me ei osattu englantia.
tai että miksi aluksi oli Suomi edes ylipäätään. Joo, ei mulle kyllä mitään muistikuvaa, että kyllä on niin hatarat muistot siitä ajasta kaikin puolin. Englanti on luontevaa, totta kai, että on se aina parempi loppujen lopuksi laulaa ehkä englanniksi, niin vähän ulkomaillakin ymmärretään jotain, vaikka se voi toisaalta olla kyllä vientivalttikin, jos on vähän vierasta kieltä. Niin. Sanoitte tuossa, että teette nämä musiikkivideot ja levyn kannet ja kaiken vähän niin kuin teissä itse meiningillä, niin kertoisitko vähän lisää tuosta visuaalisesta puolesta, että miten se, niin kuin, että miten se bändi sisällä tehdään ja mistä se inspis sinne tulee? Joo, no tällä kertaa itse asiassa mun tyttöystävä on tehnyt käytännössä kaikki levyn kannet ja on ollut vähän niin kuin promokuvien mastermind ja se vaan vähän Sitten taas meidän toinen laulaja Valtteri, niin se osaa hyvin tuon videoeditointipuolen, eli niin kuin itse kuvattiin toi Paroxysmin musiikkivideo ja sitten Valtteri sen editoi ja ei siinä mitään sen kummempaa, sekin vähän koko ajan toivottavasti kehittyy tämä visuaalinen puoli, että sekin on niin kuin ollut hakusessa alkuajoista niin lähtien. Onkin. Mutta siinä on hyvä puoli se, että kun tehdään itse, niin me saadaan enemmän niin kuin itse vaikuttaakin siihen sitten, kyllä, se näyttää lopputulos. Millaisia suunnitelmia teillä nyt sitten on tuossa heinäkuun jälkeen, kun levy tulee ulos? Että tässähän nyt on ollut, tai en tiedä miten tarkkaan te olette edes pystynyt niin kuin suunnittelemaan etukäteen, kun tilanne on ollut, mikä se on ollut. Joo, ei ole mitään kyllä isoja suunnitelmia tällä hetkellä, että no keikkarintamalla on se perus niin kuin kaikilla muillakin, että ei oikeastaan ole hirveästi edes toiveessa, tai mulle ei ainakaan ole edes niin kuin kovin isoja odotuksia, että tässä kovin paljon mihinkään pääsee vielä, mutta no syksyllä on jotain keikkaa tiedossa, mutta eiköhän tässä jo taas uuttakin kamaa aleta reenaamaan ja tätä kautta, että se uuden luominen on ihan mukavaa, vaikkei niin kuin pääsisi sitten soittamaan niitä biisejä heti. Niin. Saadaan vähän niin kuin nämä uudet nyt ulos ja päästään jo miettimään, mitä sitten niin kuin joo, näillä uusien biisien niiden kanssa tehdään. Teillä on kuitenkin aika iso toi kokoonpano, niin onko te näitä striimikeikkoja miettinyt ollenkaan? Ei ole kyllä mietitty ollenkaan, että en mä tiedä minkään takia me ei edes olla mietitty sitä. Se on ehkä, se on muutenkin tämä meidän bändin reenaaminen on se, että kun kaikki asuu vähän eri paikkakunnilla, niin sitten ne harvatkin reenikerrat käytetään siihen uuden kaman miettimiseen yleensä. Ja en mä tiedä, se on kyllä se striimi olisi ehkä hyvä idea, mutta se on ehkä vähän semmoinen, että niin kuin joku jossain sanoi, että jos voi päättää, katsoako Led Zeppelinin 70-luvun videota YouTubesta vai jotain pikkubändiä, niin valitsee sen Led Zeppelin, että jos puuttuu se semmoinen interaktiivisuus siitä sitten. Niin. Millainen toi nyt on tietysti liian aikaista hirveästi puhut tulevasta, mutta millainen fiilis on, että mihin suuntaan toi musiikki on seuraavaksi menossa? Joo, se on aina vähän itse vaikea sanoa, kun tekee, että sitten onko tämä aina vasta mukava kuulla muiden mielipiteet, miltä joku kuulostaa ja muuta, mutta kyllä siellä on aika semmoista riffivetosta matskua ainakin seuraavaksi on tulossa. Että kyllä se. Ehkä voi tulla vähän enemmän semmoinen bändilevy jopa, näin voisin sanoa, vaikka niin. En tiedä, on tämä nykyinenkin ehkä vähän bändilevy.